ansiota. Tästä kärkikolmikosta vain Pipopääsellä Juuso Rainiolla on mahdollisuuksia Atenan MM-kisajoukkueeseen, ja hänelläkin lähinnä maratonille. Maastojuoksun MM-kisoissa paras suomalaisjuoksija löytyy sadannen sijaan huonommalta puolelta. Tästä huolimatta kestävyysjuoksijoiden päävalmentaja on ensi kesän suhteen luottavainen. Kokonaisuutena täytyy olla tyytyväinen, että kuitenkin 7 keskiarvoni niin 1,5 minuuttia otettiin maailmankärkeä kiinni vuoden aikana, ja ei vuodessa pysty kyllä kovempaan suoritukseen. Taso vaan siellä kasvaa vuosi vuodelta, mutta tavallaan ollaan otettu kiinni ajallisesti, sijoituksellisesti ei vielä. Mutta kuinka pitkä on vielä ero näihin tähän maailman huippuun? Siinä on kuitenkin useampi minuutti tällä hetkellä. No siinä on yli 2 minuuttia vielä 12 kilometrille, että onhan se kilometrin vauhdissa aika paljon. Immonen odottaakin 4-5 suomalaisjuoksijalta MM-kisalippuun oikeuttavaa näyttöä. Suurimmat odotukset ensi kesänä kohdistuvat kuitenkin nuorten sarjoihin. 19-vuotias seinäjokelaislupaus Jussi Utriainen voitti maantiejuoksun Suomen mestaruuden yli minuutin erolla seuraavaan. Ja oli MM-maastoissa 6. paras eurooppalainen. Et kyllä se ihan uskoa antaa. Kuinka paljon oli Euroopan kärkeen matkaa? Se on reilu 1,5 minuuttia. Ja nyt on tavoitteena sitten mitali EM-kilpailussa olympialaisissa. Kyllä vaan. Ja mieluummin Suomeen tässä ajalla nuorten. Jussi Utriaiselta odotetaankin jo miesten sarjossa juoksevan Samuli Vasalan ohella todellista läpimurtoa muutaman vuoden sisällä. Ainakin itseluottamus ja asenne ovat kunnossa. Kuukauden harjoittelujakso Keniassa vuosi sitten antoi uutta uskoa omiin mahdollisuuksiin. No vauhti oli kovaa ja asenne oli samoin kovaa, että siellä on sellainen iloisuus siinä mukana. Ja kyllä se oli sekä henkisesti että noin niin kuin fyysisesti hyvä kokemus. Nyrkkeilyn GB-turnauksessa 3 suomalaisiskijää voitti sarjansa. He olivat 54 muodostelmaluokkaa.